Miksi mulla on finnejä? Kehtaanko hymyillä, kun mulla on tämmöiset hampaat? Näyttääkö nämä vaatteet hyvältä? Jokainen pohtii silloin tällöin omaa ulkonäköään. Etenkin murrosiässä keho ja ulkonäkö saattavat vaivata mieltä hyvinkin usein. Murrosiässä kaikki joutuvat käymään läpi isoja muutoksia kehossa. Yhtäkkiä jokin kehon osa saattaa tuntua suhteettoman suurelta tai pieneltä. Tämäkin kuuluu normaaliin kehitykseen ja tilanne tasoittuu murrosien päättyessä. Ihmissuhteet, kaveripiiri, netti ja sosiaalinen media voivat luoda ulkonäköpaineita. Mainokset, TV-ohjelmat ja sosiaalisen median kuvat ovat pullollaan kauneusihanteita ja malleja siitä, millaiselta miehen tai naisen kuuluisi näyttää. Nämä mallit eivät ole kuitenkaan todellisuutta, eivätkä oikea määritelmä, millaiselta kunkin pitäisi näyttää. Täydellistä tai yhtä oikeanlaista miehen tai naisen mallia ei ole olemassakaan. Jokainen saa näyttää sellaiselta kuin itse haluaa ja tuoda omaa persoonallisuuttaan esille itselle hyvältä tuntuvalla tavalla. Joskus oma naama tai jokin omassa kehossa saattaa tuntua omasta mielestä kamalalta ja omaa ulkonäköään haluaisi muuttaa. Tällaisia ajatuksia tulee kaikille silloin tällöin. Kaikissa meissä on aina jotain kaunista. Mitä kaunista ja hyvää itse näet itsessäsi? Ihmisessä on paljon muutakin kuin pelkkä ulkonäkö. Tärkein osa löytyy ihmisen sisältä. Tärkeä sisältö muodostuu omista kokemuksista, arvoista, ajatuksista, haaveista, harrastuksista, ihmissuhteista ja tunteista. Ulkonäkö ei näytä kaikkea ihmisestä. Vaikka ulkonäöllä ja vaatteella voi viestittää asioita, ne eivät saisi olla ainoa kriteeri, jolla toista ihmistä tai itseään arvioi. Jos olet tyytymätön ulkonäköösi, on tärkeää miettiä, miksi ajattelet niin. Usein omat ajatukset ja kriittisyys omaa itseä kohtaan ovat syynä huonoon itsetuntoon. Tärkeää olisi ajatella, että riität juuri tuollaisena kuin olet.